Moi. Se on se tärkein kysymys mun mielestä, mitä voi nuorelta kysyä, että mitä sulle kuuluu. Ja kuunnella aidosti myös se vastaus, että kuuluuko hyvää tänään vai huonoa. Oletteko te ollut Martinlaaksossa tänään? Joo, ollaan. Onko siellä ketään? On aika paljonkin varmaan. Mut ei nyt kannata mennä sinne. Miksei? Oho, annapas kaverille kanssa. Keskiviikosta lauantaihin jalkaudutaan nuorten pariin. Katsotaan vähän, että mikä siellä on meininki, missä meitä tarvitaan. Me mennään sinne, missä nuoret liikkuu. Me ollaan niinku heidän huudeillaan siellä. Mä ajattelen, että meidän yksi keskeisimmistä tehtävistä on olla turvallisia aikuisia tuolla kentällä. Ilta-aikaa nuori odottaa vaikka junaa yksin siinä asemalla, niin voi olla, että se tulee parkkiin siihen ihan viereen vaan, että odottelemaan yhdessä meidän kanssa tai muuta. Meidän työ on semmoista, enemmän semmoista rauhoittavaa eikä niinkään nuoria aktivoivaa, että se aktivointi tapahtuu enemmän nuorisotiloilla ja harrastuksissa ja me taas sitten tuodaan sitä semmoista rauhallisuutta sinne asemille ja ostoskeskuksiin. Työtä tehdään 6 eri kunnassa ja me ollaan hyvin tiiviisti yhteyksissä kaikkien näiden jalkautuvien työntekijöiden kanssa. Joinain hiljaisimpina iltoina saattaa olla vain 5 kohtaamista, mutta esimerkiksi perjantai-lauantai-iltaisin saattaa olla semmoista 50 kohtaamista. On erityisen tärkeää se, että me pystytään tekemään tätä yhteistyössä muiden tahojen kanssa, että ei me pystyttäisi toteuttamaan tätä ilman just VR, HSL, Väylävirastoa, jotka mahdollistaa meille tuon liikkumisen tuolla. Kyllä me välillä ollaan sellaisia tulkkeja aikuisten ja nuorten välillä. Tuntuu, että osa on unohtanut sen, että he ovat nuorena todennäköisesti olleet hyvin samankaltaisia kuin ne nuoret. Meidän työn yksi tarkoitus on edistää nuorten ja muiden kuntalaisten turvallisuutta sekä raideliikenteessä että sitten tuolla justiin asemilla ja ostoskeskuksissa. Tuli tärkeää tietoa taas järjestyksenvalvojilta. Kyllä. Välillä ehkä ei ihan ymmärretä sitä, että me ei tosiaan olla itse järjestyksenvalvojia, että meidän tehtävä ei ole tulla rankaisemaan niitä nuoria tai heittämään heitä ulos jostain, vaan meidän tehtävä on selvittää, että minkä takia he ovat siellä. Meidän yleisimpiä aiheita nuorten kanssa on ihan harrastukset. Monesti he puhuu perheestään, sit koulusta, koulukiusaamisesta. Tosi paljon kuitenkin ne aiheet pysyy semmoisina positiivisina, mutta sitten välillä tulee näitä tämmöisiä, että he haluukin avautua vähän jostain tämmöisestä vaikeammasta. Joskus kun päästään syvempiin keskusteluihin, niin saattaa tulla silleen, että kohdataan vaikka joku, joka on lähtenyt esimerkiksi omin luvin jostain laitoksesta vaikka, ja sitten hän päättääkin avautua meille, kun satutaan paikalle, että nyt on tämmöinen tilanne, ja sitten tietenkin lähdetään ratkoa sitä nuoren kanssa sitä tilannetta. No, suurimmalla osalla nuorista asiat on hyvin. Se ehkä meidänkin työssä välillä meinaa unohtua, että ne nuoret, joilla on niitä haasteita elämässään, on loppujen lopuksi aika pieni porukka. Siellä on yhteinen mukava hetki. Hyvä, jatkaa. Kyllä mä ainakin koen voimakkaita onnistumisen kokemuksia siinä kohtaa, kun joku nuori kertoo, että hän onkin sitten löytänyt jonkun harrastuksen tai on esimerkiksi kiinnittynyt nuorisotilan toimintaan sen takia, että me ollaan ohjattu sinne tai ihan lähdetty viemään. Siitä tulee aina hyvä olo. Ei siitä pääse mihinkään, ne nuoret on se paras anti. Niiltä kuulee parhaat jutut ja niiden kanssa on usein kyllä niin hauskaa, että vaikka välillä on raskaita päiviä, mutta kyllä ne antaa niin paljon jotenkin se kohtaaminen.